Hyvää huomenta, pelipäivä. Alta vastaajina lähdetään, mutta niin, ai mitä fiiliksiä. Mitä fiiliksiä se herättää? Lähdetään alta vastaajina, mutta niin kuin muti FIFA nuupi YKK piti palo puheen aampalalla, niin ei me niin kuin häviämään lähdetä. Mm. Kyllä me lähdetään taistelemaan. Mutta lähdetään antaa kaikki meidän klassille, että katsotaan mihin se riittää. Otitko sä tuota testopilleri vielä? En vielä, mutta kyllä mä muuten otan. Tää on ihan Aralta sitten otettu, ettei oo mitään niinku häikkää, mutta... Ara yli me jäämät. Sillähän on noit niin. Kaapit. Ara ei käytä siis enää, ei oo käyttänyt pitkä aikaa, mutta se antoi viimeiset ylijäämäpillerit mulle. Tohtori Tolosen. Tohtori Tolosen testosteronin ylläpitoon, eli ei oo mikään testosteronia. Ja kaupoista myytävää tollasta. Kaupoista myytävää Superman plussaa. No ei mulla sitä pakettia mukana, mutta... Aamuun varten vai mitä niinku? Mä en tiiä. Ara oli joku siinä takana, mutta... Niin, jos toi sitä aamun... Että aamulla kaikki toimii. Aamun sarastusta varten. Niin. Niin testosteron ylläpito. Ongelmia mulla ei oo, älkää huoliko ihmistä. Okei. Okay. Mut niin, en mä tiedä, onko sulla fiiliksiä pelistä? Mä en oo missään vaiheessa, kun tässä pelistä on kyse. Mä en oo missään vaiheessa ajatellut, että me ei voitais voittaa tätä. Santtu sanoi, että voittoprosentit on 80. 20 niinku niille. Mun mielestä se on 6-5-3-5 meille. Se riippuu ehkä vähän mikä pelin luonne tulee, koska viime vuonna se meni siihen, että heti ekan niin, erän niin. Jälkeen alettiin pelottaa niinku... Tai kun me johdettiin ekan erän jälkeen vielä kolme, niin vasta laittoi pelkkiä niinku parhaimmistoa. Niin. Ehkä se, että vastustajan parhaimmista on niin hyvää, että jos ne pelottaa niitä niinku tosi valtavasti ja jos meillä... No viime vuonna kun me pelottiin silti vähän niinku kaikkia, niin siinä pystyy tekemään tässä pelissä ihmeitä. Mutta on meinkin parhaimmista on niin hyvä, että kyllä mekin pystytään tekemään se ihmeitä. Mm. Mutta jos niinku Siim Liivik alkaa pelata. Jos se suuttuu vai? Jos Siim Liivik suuttuu, niin sit se niinku... Sit se suuttuu. Sit se on niinku vaikea. Koska siinä kuitenkin se niinku näkyy, että se ammattilainen on ammattilainen. Mm. Mutta kyllä me lähdetään voittaa. Mitä ei, mä sanoin ne vielä. Lähetään bussiin. Pitiks mun kävellä vai? Mä sanoin, että jos Ilari ei oo täällä minuutin päässä kävelee. Siis, mut mä kuulin, että toinen joukkue meni tänään aamulla. Mennä! Huolta! Kama! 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 Mennä! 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 Nyt on kyllä kova. Nyt tuli se fiilis. Nyt tuli se fiilis. Nyt tuli fiilis. Nyt on fiilis. Huolta, antaa se fiilis. Huolta. Onsai. Onsai. Nyt mennään tota. Hyvä huolta. Mitä eikä herää, tiedätkö? Eikö sä herännyt? Ollaan me herännyt. Meidän pitää herännyt. Ollaan, me ollaan oltu koko yö. Me ollaan oltu koko yö hereillä. Lähetään hallille. Haluat säkin mun haastattelua? Mitä kuuluu? Kukkuluru. Totta. Mikä? Eikö sä kysy ihan sitä perus? Joo. Mut mitkä on sun niinku illan top 3 odotusta? Silleen peli plus ilta. Tää on bussista, niin... Mä tein maalin, niin ainakin epätodennäköistä. Sitten, että tulee semmoinen hyvän fiiliksen peli. Et ei ole liian silleen... Ja sitten, että on hemobileet. Siinä on aika lailla kaikki tarvittava. Tota ei me tarvitaan. Tossa on halli. Saavuttu. Kello on 12:30, pelkää ehkä 4:00, niin ehkä. Ei oo kyllä haju. 4,5 tuntia, niin loppuun myyty. Gatorade Center ja kiekko tippuu. Ihan mitä tehty sääntöä? Missä on mun mistä? Huolta! Yes. Tuu viereen. Polkupyörä. Päävalmentaja Sasu havii sanoi, että pitää ottaa pieni lämpö. Mukavaa. Kaikki mukaan. Vertaistueksi. Ilmaa syöni ei juonut, mutta muista säkin. No niin. Kohta mennään. Siellä on jengi vissiin häkkiä täynnä.
käydään pelailemaan. Katsotaan kuin käy. Vähän märkä Simo vastas, mut laitetaan se pieneen. Hyvin se menee. Seuraavaksi meillä on luvassa jäälämmittely. Meillä on hetken aikaa siinä aikaa vähän lämmitellä. Sitten jäälämmön jälkeen käydään vielä ketjut läpi kunnolla. Ja kaikki tietää, että missä on ja missä pelataan. Nyt mennään. Todellakin sytytään ja kiva, että täällä on paljon Filippiini-faneja. Se on meidän tänään niin kuudes kenttäpelaaja, mikä tuo meidän lisää voimaa. Että Veikka, että meillä on Sim Liivik, mutta meillä on tänään yleisö tukena, niin aika tasa. Alkaa meidän sisään tulo. Mennään tänään ensimmäisenä jäälle. Ja sitten vielä meillä on yllätyspelaaja Kääriä. Sitten me ollaan tultu jäälle, niin Kääriä sitten kolmonen vasenlaita Netta. Keskellä Mettälä. Oi. Ja oikealla Viivi. Oi. Eli tässä nyt on sentteri Kääriä, Leppilampi ja Mettälä. Eli te kierrätte keskenään. Vielä kolmosella huudetaan häplä. 1, 2, 3, häplä! Sankku on vasen. Sakke Kaimo. No haluut säkin vaihtaa sitten. Vasemmasta. Okei, eli mä vaihdan Arasta, sä vaihdat Santusta. Oli totinen heti tän jälleen. Saku Kaimo, legenda. Vähän tuli ehkä polvi, mutta ei se mitään. Ei niin justiin. Jota. Hei! Ode! Come on! Come on, Leppi! Mummo pitää niitä. Vipareita. Kato. Tää! Come on! 22, Leppilampi! Syntäjä 14, Saarinen! Come on! Come on! Mennään! Come on!
Kamo, jalat, auki vaan! Vähä huolta. Huolta pelaa, jengi pelaa. Hoidetaan vielä. Aikaisin nukkusit. Joo. Aikaisin nukkusit. Ilari on mun vaija. 9 nukkusit. Ei, tänään minä jatkoilla. Ei. 9 nukkusit. Me va. Come on, ajat, loistava. Onko virta vai ei? Mennään sä. Analyysi huomenna aamulla palaverissa. Moi, mä oon Niko, mä oon Santtu. Mä oon Peli on Helmi, mä oon Ilari, mä oon Veksi. Me ei voitettu, mutta me voitettiin 3 katsojan sydän. Ja yksi niistä on just sä, ketä katsot tätä videoa. Just sä. Joo, mut oli hauskaa. Tilaa ja paina tykkää. Ja jos tähän videoon tulee 20 000 tykkäystä, Ilari ajaa kalju. Sovittu. Ok, mut... Tää on vähän kiusallista. Kiitos kaikille. Kiitos Ilari. Kiitos Niko ja Santtu tästä mahdollisuudesta. Joo, kiitos Niko ja Santtu. Oli taas hauskaa ja ensi vaan mennään taas. Tää oli tosi hauskaa. Eikä tästä rimmoa. Tää oli tosi kiva. Ensi vaan taas.